Venäläisten ostosmatkailu Kaakkois-Suomen alueella lyö ennätyksiä. Se vilkastuttaa kauppaa ja lisää palveluiden tarjontaa. Euroopan aluekehitysrahaston ideana on vahvistaa alueiden kilpailukykyä, työllisyyttä ja hyvinvointia. Sen tuella on rahoitettu useita hankkeita, joilla edistetään matkailua ja luodaan uusia työpaikkoja Kaakkois-Suomen alueella. Aiemmin hyvin suurteollisuusvaltaista tuotantoa monipuolistetaan kohti kasvavaa palvelutuotantoa. Itärajan tuntumassa Imatrankosken ympärillä sijaitseva idyllinen Imatran kruununpuisto on Suomen vanhin luonnonpuisto. Hankerahoituksen turvin puiston reittejä on kunnostettu historiallisesti arvokas ympäristö säilyttäen. Puistossa on käynnistetty opastettuja kierroksia sekä draamakierroksia. Koskinäytöksen näytöstekniikka on uudistettu. Uudet esitteet, opaskirja ja nettisivut antavat alueesta tietoa matkailijoille. Hankkeet edistävät alueen houkuttelevuutta ja avaavat uusia mahdollisuuksia erilaisten matkailuun liittyvien yritysten perustamiseen. Myös Lappeenrannassa Myllysaaren perhepuiston uudistukset ovat mahdollistaneet seikkailuyrityksen käynnistämisen. Laajaa aluetta on kunnostettu viihtyisäksi ja houkuttelevaksi vapaa-ajanviettopaikaksi. Useita aktiviteettimahdollisuuksia on toteutettu niin lapsille kuin aikuisille. Ulkoilualueita on laajennettu ja siistitty, viheralueita kunnostettu ja ranta-alueita laajennettu, ottaen myös liikuntarajoitteiset huomioon. Lappeenrannan vetovoimaa lisäävät linnoituksen kiveyksen ja muurien entisöinti sekä rakennusten peruskorjaus, johon on saatu EU:lta osarahoitusta 1990-luvulta alkaen. Valaistuksella on laajennettu käyttöaikaa pimeinä vuodenaikoina. Keskittämällä tukea arvokas alue on saatu vähitellen kunnostettua. Myös vieressä sijaitsevat suosittu hiekkalinna ja purjehdusseuran rakennus ovat saaneet EU-tukea. Lähellä Imatraa sijaitsevan Saimaa Gardens matkailukeskuksen perusinfran kunnostaminen on mahdollistanut keskuksen kasvun. Suhteellisen pienellä, noin 2 miljoonan euron panostuksella saatiin aikaan 200 miljoonan euron yksityisrahoitettu projekti, mikä edistää matkailua ja luo työpaikkoja. Kotkassa sijaitsevan Langinkosken keisarillisen kalastusmajan matkailupalveluita ja museon toimintaa kehitetään hankkeella monipuolisemmaksi houkuttelemaan matkailijoita. Vuonna 2008 avattu merikeskus Vellamo tunnetaan kansainvälisestikin kiinnostavana kulttuurimatkailukohteena. Sen markkinointi käynnistettiin EAKR-hankerahoituksella. Merikeskus Vellamoon on luotu 2 museon yhteinen asiakaspalveluorganisaatio, museokauppakonsepti sekä useita opastus- ja palvelutuotteita. Virtual Naval Battle-simulaattori mahdollistaa interaktiivisen kokemuksen purjelaivasta Ruotsinsalmen taisteluissa. Valitse Kymi -matkailuhankkeessa Kymenlaaksoa markkinoitiin ensimmäistä kertaa yhtenäisenä alueena venäläisille kuluttajille. Hankerahoitus on myötävaikuttanut muun muassa ilmaleijunta- ja surffausyrityksen avaamiseen kesällä 2013. Parikkala on tunnettu lintuharrastajien keskuudessa Siikalahdesta, jossa satakielet, kaulushaikarat ja ruokokerttuset konsertoivat. Pohjarantaan on rakennettu uusi lintutorni, joka toimii myös infopisteenä koko alueen luontomatkailukohteisiin. Alueella on kehitetty lisäksi veneilijöiden palveluita kunnostamalla, maisemoimalla ja ruoppaamalla vierasvenesatamia ympäristöseikat huomioiden. EAKR-rahoituksilla on luotu yrityksille mahdollisuuksia tarjota palveluitaan kaikille matkailijoille ja parannettu matkailijoiden viihtyvyyttä ja aktiviteetteja monin eri tavoin.